Noniin, älä nyt hirveästi. Hei Dixon. Hei. Huomenta, äsken sä liikuit, nyt sä et oikein liiku. Minne matka? Kato, nyt tärisee siipi. Kyllä. Onko sä menossa lentoon kohta? Niin. Ja kamala kun mun kädet tärisee, ei oo kiva juttu. Millaista se olisi lentää ekaa kertaa? Sä et oo vielä lentänyt kertaakaan. Onko sä lentänyt, kun sä lensit tonne pulkin kattoon? Noniin, kato. Nyt hän lähtee. Hän on elinvoimainen. Hän lähtee, joo. Hän lähtee. Hän meni. Tulisko hän? Ei, hän ei tullut mun kädelle. Matolle. Hän on nyt matolla. Hän pääsee siihen. Kato, hän pääsee lentämään. Hän opettelee. Ui! No niin, kato, se oli Dixonin ensimmäinen lento. Ei se enääkin kippaa mennä. Ei hän nyt kippaa enää halua. Ei. Hän lähtee sitten, mä hänet vapauta. Ei tiedä, vaikka hän menisi. Haluaisitko sä äiti kuvata? Jos hän pääsee. Kato, mä otan ton käteen ja päästä se. Ei tää. Hänet mä päästäsin tonne ulos. Hän noita siipiäkin jo tossa. Onko tänne vaan? Niin, ota sä tää kamera, kato kun täällä hetki täytyy kuvata. Oi ei, Minne meni? Hän lentää jo. Hän meni nyt pahaan paikkaan. Missäs hän on? Hän meni sinne alas jonnekin. Lattiareitä. No eikä se ulos päässyt sieltä. Kyllä se siellä on. Ota sitten pois. Hän on tuolla. Edes. Mä en kato huomaa. Hänellä on toi suojaväli aika hyvä. Niin, naamioituu sinne. No tänne. Jos sä saisit se kättees vielä. Ui. Silmälasien kanssa pitää tiirautua. Ei niin voi tiedä. No niin. Mä tästä, missä Dixon on. Onko mä hänet? Pistä nettiin Dixoni. Hänet pistänkin. No niin. Nyt. Ui, Ei, voi kauan, kun ei mun ole tarkoitus hykkää. Häirittää satuttaa mitenkään. Ota pois se siitä edestä. Oi että tommoseen paikkaan. Tul nyt pois tuolta. Ei sulla on kyllä paikka. Ei tuo kyllä yhtään ole hyvä paikka nyt. Noniin. Hyvä. Pitäisikö? No kato nyt. Älä liikut mitään, siitä vaan kuva. Mä nyt tästä saa Kato, mä päästä hänet toi. Sitten. Hän pääsee tuolta. Ulos seuraavaksi. No kato, kun sä äiti videolla. Älä nyt häntti luule. No mitä, ei kai se nyt. Siis sä koko ajan toi kamera ollut videolla. Oi voi, mä oon heiluttanut sitä ihan missä vaan. No niin olet. Kun mä sanoin, että se on videokuva, että pitää ikuistaa, että mä ajattelin, että mä otan videokuvaa sit, kun mä päästän hänet vapaaksi. No nyt tuli hyvä äsken. Ei nyt ole lähde. Hyvä. Nyt. No niin, kato. Dixoni. Hän lähtee kohta. Dixoni lähtee. Dixon matkalla maineeseen. Vaikka sitä. Dixon. Mihin hän meni? Onks hän mussa jossain? Tuli suoraan päin. Nyt Dixon. Hukassa. Missä hän on? Dixon hukassa. Tarkkailemme tilannetta. Ei hän mua päin tullut vissiin kuitenkaan, vaikka mulla oli ihan sellainen olo niin kuin olis. Kyllä tuli varmasti sinne jonnekin, mutta kun ei yhtään tiedä missä on. Onko se portti? Ei se. Tuossa se on. Eikä ole. Ei ole. Siinä on mitään. Ei ole, kun se on. Se on sun siellä jossakin sinussa jossain. Hän erottuisi musta kyllä aika hyvin. Niin. En mä tiedä. Se on menetetty. Ei joo. Dixon. Hyvästi Dixon.
Mitä tälle pitäisi tehdä tälle kameralle? Tää on vipottanut nyt joka paikassa. No sille ei ole mitään väliä, mä voin vaikka leikata sit sitä filmiä, mutta toi... No se täällä jossakin, se Dixon. No vaikka katkaisen tää.